Juuri tulin satamaan ottelemaan mun kärryä. Ehkä se on tullut jo. Tää ei aina pysy ihan tietenkään perässä tää Finlaysin trackeri appi, mutta kyllä se sieltä tulee. Se on valmis kärry. Ihan luksusta, ihan jees. Ei tarvii sitä lastaa, vaan pelkkä nuppi. Tässä on asettauduttu ihan himaksi. On aamupalalta vielä lomppu syömättä ja vähän juotavaa ja pedit sun muut ja noin piti nostaa pois tuolta, kun piti vähän ihmetellä, että miksi peruutuskamera ei toimi, kun tulee töihin. Ja jepa. Eväät nyt on aika kämästä. Ei paljon mitään, en ehtinyt varautua tähän työviikkoon. Enkä jaksanut. Ei jotenkin, ei vaan pysty. Ei aina pysty. Ensi kerralla sit paremmat eväät. Eväät mukaan. Tästä se päivä lähtee.